Morjesta, me ollaan Simo ja Elias. me soitetaan bändissä Apokryph ja te katsotte vanhan heviäjän turinoita. Terve ja tervetuloa taas vanhan heviäjän turinoiden pariin. Kotkalainen Apokryph-yhtye julkaisi debyyttilevynsä tuossa syyskuun 1. päivä ja levyn nimihän oli Down to the Crypt. Ja sitä ennen julkaisivat 3 sinkkua. Kesäkuun alussa tuli Rain Forever, sitten heinäkuun alussa tuli Sands of Time ja elokuun alkupuolella Sacred Decay. Ja nyt tosiaan syyskuun 1. päivä tuli koko albumi ulos. Ainakin Spotifysta ja suoratoistopalvelusta löytyy. Ja vanhan heviäjän turinat sai kutsun bändin treenikämpälle. Ja totta kai kutsun saatuaan niin lähettiin Karhulaa treenikselle. Ja siellä sitten turistiin vähän debyyttilevystä kitaristi Simo Karhun ja rumpali Elias Jetsosen kanssa. Mut lähdetään treenikselle. No niin, tervetuloa taas vanhan heviäjän treenikämppä-haastattelusarjan mukaan. Tällä kertaa ollaan Karhulassa Apokryphin treeniksellä. Äijän kanssa tuossa viestiteltiin ja sovittiin, että tullaan tekemään pian treenikämppä-haastattelu. Ja kiitos, että pääsin teidän pyhimpään luolaan. Kiitos kun saavuit paikalle. Joo, ihan meidän puolelta. Kyllä. Haluatteko esitellä ittenne ensin? Simo, kitara, taustalaulu. Ja pääbiisin kirjoittaja oikeastaan nykyisin myös. Just. Sitäkin. Niin. Joo, mä oon Elias. Rumpuja nyt soittanut tän koko bändin historian ajan tässä. Just. Vähän taustalaulua kans, mikä ei ole ehkä ihan se tavallisin juttu rumpalille. Niin joo. No se on ihan totta. Mä tuossa pari viikkoa sitten, kun käytyy Haukassa rässi-iltaa katsomassa tuo Miehala-bändi, niin siellä oli rässibändissä rumpalilauleja ja mä sanoin, että tää on aika erikoinen yhdistelmä. Joo. Mut ei siitä sen enempää. Mitäs Apokryphille tällä hetkellä kuuluu? Uutta levyä on ainakin tullut. Joo, pistettiin tossa vähän reilu pari viikkoa sitten levy pihalle ja se oli oikeastaan aika sellainen tuli semmoinen fiilis, että nyt on sellainen hetki Apokryphin historiassa, että bändi täytti sen 10 vuotta viime vuonna, niin tuli sellainen fiilis, että nyt on niinku semmoinen oikea hetki nyt lähteä tekemään silleen kuitenkin, että tulee kuitenkin tehtyä se levy jossain vaiheessa periaatteessa. Biisejä oli kasassa ja niin. elämäntilanteet oli sellaiset, että pystyi vähän panostamaan rahallisesti ja ajallisesti Just. siihen touhuun. Et ehkä sellainen, niinku, jos miettii vaikka ihan ensimmäisiä vuosia jollakin bändeillä, niin siinä voi kuitenkin olla semmoinen, että biisejä voi olla, mutta sitten kuitenkin elämässä on vaihtelevia tilanteita ja oikeastaan viimeinen niitä ehkä sille oli oikeastaan korona. Siitä tuli niin paljon myöskin sitten vapaata aikaa, että se antoi myöskin ihan järjettömästi aikaa tehdä se levy valmiin. Niin joo. Osin on kuitenkin uutta ja vanhaa biisiä, mitkä ollaan kuitenkin hyvin saatu siihen samaan konseptiin laitettua, niin siinä on vuosien saatossa syntyneitä biisejä. Just. Ja myöskin ihan sitten juuri ennen studioita syntyneitä biisejä. Joo. No mä lueskelin vähän sitä teidän pressitiedotetta, että siellä oli tosiaan niin kuin jo useamman vuoden takaa, mutta sitten kun tuli kuitenkin vähän niin kuin tuollainen Down to the Crypt, niin sehän on vähän niin kuin konseptialbumi, tavallaan. Eli mistä tuli niin kuin idea lähteä tekemään konseptialbumia? No siitä, että se konsepti syntyi lähtökohtaisesti. Et ei siis ollut oikeastaan, emme tiedä, lyriikoiden puolesta oli sen jälkeen, kun kaikki biisit oli valmiita ja ekaa kertaa elämässä rupesi miettimään, että me tarvitsen ne lyriikat jostakin tähän biisiin. Ja sitten kun ei ollut enää periaatteessa sellaista teinivuosien uhoa enää, mikä monilla sitten saattaa olla, että sä vaan kirjoitat
biisin silleen, että haistakaa kaikki paska ja kaikkia turpaan tyylisellä fiiliksellä, niin ei se jotenkin niin kuin lähtenyt enää. Et kun ei ollut sellainen pieni raivokas hevinassikka enää. Niin sitten ehkä se jokunnäköinen konsepti helpotti sitä lyriikoiden kirjoittamista. Ei siinä, että sen pitää nyt olla mikään Lord of the Rings-trilogia kuitenkaan, mutta se antoi vähän silleen niin kuin pienet raamit sinne, mitä se on vähän niin kuin ohjenuora. Niin, jep. Se oikeastaan oli se. Siitä se oikeastaan vaan syntyi. Just. Myöskin se, että miksi se syntyi, oli ihan toinen story. No tavallaan kans toi konsepti on osittain syntynyt siitä, minkälaisia meidän biisit oli aikaisemmin, että mitä teemoja niissä käsiteltiin. Et toihan on aika laaja toi teema, että siihen saa aika monenlaista juttua ympättyä siihen samaan, mutta se on osittain lähtöisin kanssa siitä, että mitä se tavara oli ennen sitä. Että saatiin kanssa vanhat biisit mukaan. Se ei ehkä ollut syynä, vaan ehkä sit enemmän sehän sen keksi, mutta mä en tiedä, tuliko se sit siitä. No, joo, itse asiassa kun näitten noin ekat biisit on ollut, siellä on ollut niinku vähän niinku sellaista ehkä lääketieteellistä anatomia fiilistä, siis sellaista perinteistä metallimättöä, ja sitten on ollut sellaista niinku psykologista meininkiä, niin sehän oikeastaan on sellainen, mikä vähän toistuu kans tossa. Kyllä. Et jos mennään ihan storissa loppuun asti, että sieltä kryptasta löytyy jotain, niin siihenhän minä en ota kantaa, että onko se jotain konkreettista, vai onko se ihan täysin päänsisäistä asiaa. Kyllä. Niin periaatteessa se saman tyylinen homma jatkuu periaatteessa myös noissa uusissa biisissä. Just. Ja mitä siihen itse syntyyn tulee, niin minä en itse henkilökohtaisesti silloin vuonna 2020 vieläkään tiennyt, mistä bändin nimi tulee. Niin. Ja oli silleen Apo, no varmaan joku apokalyptinen tai jotain, ja sitten Crypt oudolla hoolla siellä perässä, että no Crypta. Ja mä olin silleen, no helvatti Down to the Crypt ja apokalyptinen skenaario sen päälle, ja sitten mä ajattelin, että tämähän on ihan loistava. Niin. Mutta sitten mä kysyin jälkikäteen, että mistä helvetistä nämä tulee, niin sitten ilmeisesti alun perin väännös Kukkanen tuosta apokryfisista kirjoista, mitkä ovat ilmeisesti Raamatusta pois jätettyjä kirjoja tai jotain vastaavaa. Just. Siitä se alun perin peräisin, mutta... Myös bändin nimen voi tulkita monella tavalla. Niin. Tästä on ainakin huomasi. Niin. Voi syntyä vaikka konsepti. Kyllä. Niin, ja se on tavallaan hyvä, että voi niinku tavallaan käsittää asian monella eri tavalla. Niin. Kryptaa ei nimessä oikeasti kai ole tarkoitettu olevan, mutta siitä syntyi se konsepti. Niin, just. Ja teillä tuli nyt sitten ennen, teillä levy julkaistiin nyt syyskuun alussa. Joo. Ja sitten muutama sinkku pudoteltiin, katselin, että periaatteessa kuukautta aikaisemmin aina. Joo. Oliko helppo valita niin kuin tavallaan ne sinkkujulkaisut sieltä, että millä lähdetään niin kuin boostaamaan uutta tulevaa levyä? No kyllähän meillä siinä oli muutamia eri vaihtoehtoja. Pari noista oli aika selkeitä ja ei siitä mitään semmoista hirveätä riitaa tullut meidän kesken, että mitkä ne lopulta oli. Mutta kyllä meillä oli eri vaihtoehtoja. Et ei se nyt silleen ihan ollut heti selvää, että ne on just nää. Just. Ehkä siinä myöskin mietittiin vähän sitä, että mitkä on just ne, mitkä kuvastaa ehkä parhaiten sitä soundia, mitä myöskin niin kuin Apokryptille muodostui myös sen debyyttialbumin äänityksen aikana myöskin. Et periaatteessa että siellä on biisejä, mitä eka ollaan ajateltu, että ne on vähän silleen joku Svarmi ja Cryptic Desolation on hieman erilaisia biisejä. Svarmi on ihan niinku suoraan vaan perinteistä rässiä, koko biisi tiukkaa turpaa vetoa. Mut sit siellä on taas jotain tämmösiä progempia hifistelyitä, niinku vaikka Cryptic Desolationissa, niin ne aluksi tuntuu siltä, että ei ne oli hirveän erilaisia. Mut sit ne jotenkin vaan menee niinku hyvin nimittäin. Ja se mitä niihin taas tulee, niihin sinkkubiiseihin, niin ehkä just se, että mitkä biisit antaa parhaan kuvan siitä meidän yleissoundista. Kyllä. Se, että Swarmi ja Cryptic Desolation on erilaisia biisejä, niin kuitenkin yleisesti albumilla yhdistellään paljon erilaista tavaraa kuitenkin. Niin Sands of Time oli yksi semmonen, mikä syntyi just ennen studioa, ja se ehkä on semmonen monipuolisin yksi niistä. Sacred Decay on kans, siinä on sitten tosi sellaista kaunista kitarasooloa ja mystistä outroa ja näin poispäin. Niin
Ne oli 2 sellaista biisiä. Rain Forever taas sitten oli sellainen tiukka prässipoljenta, mikä oli hyvä ekaksi. Niitä mietittiin jonkun aikaa. Down to the Cryptinkin piti olla jossain vaiheessa eka sinkku, mutta sitten mä olin silleen, että ei mä oikein tiedä. Niin Se tietenkin pitää miettiä sitä, että mitkä biisit toimii silleen, että niitä jaksaa sitten kuunnella periaatteessa myöskin siihen levyn tulon asti. Niin, kyllä. Missä on eniten tarjottu? Aivan. Jos tuosta soundistakin, niin nyt kun tuli kuunneltua sitä teidän EP:tä, niin kyllä niin kuin huomaa huiman eron niin kuin kehityksessä ja soundeissa, että nyt tavallaan tietysti EP on EP, mutta että nyt kunnon tuotantoa ja kunnon studiot, niin sä kävitte tuossa, missä sä kävitte nauhoittamassa? Ihan tuossa naapurissa käytiin Teemu Aalolla. Just. Ja Teemu tuotti ja äänitti ja miksasi ton meidän levyn. Se on aikaisemmin Insomniumin kanssa muun muassa työskennellyt ja paikallisen näiltä kyliltä alun perin. Omnium Gatherum on kanssa ollut sitten hänen hellässä huomassa. Joo. Ja kyllä se EP se on ihan äänitetty tässä meidän treeniksellä semmoisilla hyvin alkeellisilla laitteilla ja vielä alkeellisimmilla taidoilla, että se nyt ei ole mikään ihme, että toi kuulostaa huomattavasti paljon. Mutta siis en mä sitä itse on kyllä aika paljon kuunnellutkin sitä EP:tä, niin kyllä sekin niin on soundas niin tosi hyvältä siis silleen, että suhteessa siihen, että varmasti just, että on joku treenikämppä oma nauhoitus, mutta että nyt kun on niinku tossa on niinku todella kirkkaat ja hemmetin hyvät soundit mun mielestä tällä nyt levyllä. Joo, se on jos on kuullut niitä EP:n biisejä livenä, niin se ehkä helpottaa siinä, että sä tiedät minkälainen tää on live-tilanteessa tää biisi. Mutta joitakin asioita kuitenkin se DIY-meiningillä tekee, niin se eka EP oli itse asiassa sellainen. Ja sit oli hauska silleen, että koska debyyttialbumin kanssa kesti kokkailla jonkun aikaa, että se tuli miettien bändin ikää, niin se oli ihan kiva tulla silleen niin kuin hyvällä äänenlaadulla sisään. Kuitenkaan olematta liian sellainen liian kliinotettu. Joo, ettei ole ihan täysin steriloitu. Aivan. Soundi kyllä. Ja kyllähän tommosesta ehkä ensin kuulee sen, että nyt on kirkasta ja kuulostaa hyvillä laitteilla äänitetyltä, mutta se mitä ei välttämättä tajua, jos ei ole hirveän syvällä tuossa äänitysmaailmassa on kanssa se energia, mitä hyvä tuottaja, äänittäjä saa siitä hommasta irti. On bändejä, jotka kuulostaa ehkä levyllä joltain, livenä paljon paremmalta. Voi olla, että se levykin on äänitetty hyvin, mutta siitä puuttuu se joku energia, semmoinen X-faktori. Niin. Että onko se sitten se tuottaja, joka tavallaan sitten myös tuo sitä tavallaan sitä... Tai saa sen bändin luonnollisen soundin ja fiiliksen. Niin, tavallaan ulos sieltä, kyllä. Ja on meillä kans niinku soittotekniikat ja muut kehittynyt tässä vuosien varrella ja varsinkin Timin laulu on mennyt tosi paljon eteenpäin. On joo. Se on kyllä totta. Et siinä on sellainen kuitenkin, että jo siinä vaiheessa kun teki periaatteessa konerummuilla ja omilla puutteellisilla äänitystaidolla teki demot näistä biiseistä, niin kyllä sen jälkeen kun se meni hyvään studioon ammattilaisten avustuksella äänittämään sitten tätä hommaa ja sitten kun aloit kuulemaan niitä äänityksiä, se oli, että ei saatana, että tää oikeesti kuulostaa ihan törkeä hyvältä. Kun on kuunnellut jotain semmosia, no ei nyt sentään ihan 8-bittisen kuulosta, mutta semmosia omia demoja, niin sit kun alkoi kuulla niitä oikeita niin rumpuäänityksiä näitä, niin sit alkoi olla silleen, että tää on kyllä oikeesti semmonen, että tää oli vörttikeissi. Niin. Että saatiin oikein kunnon soundit sitten ihan debyyttialbumista alkaen. Just. Oliko teillä kuinka pitkä toi studiosessio sitten, että kuinka nopeasti tavallaan levy saatiin purkkiin? Oliko rummuille 4 päivää yhteensä, 1 päivä oli kasausta niistä. Ja sitten semmoinen viikon slotti siinä oli niin aika lailla kokoaikainen homma ja sitten mitäs me paikkailtiin myöhemmin? Tai paikkailtiin vielä. Meillä oli ihan pieni breikki ja sitten me tultiin tekemään ehkä boksuja tai liidejä. Joo. Ja taustalla ollut siinä. Joo. Niin. Kyllä se niinku varmaan 2-3 viikkoa niinku päiviä. Just. Kyllä. Mut sen huomasi ainakin, että pitää varaa ihan riittävästi aikaa. Et vaikka oltiin silleen omasta mielestä hyvin varautuneita, niin ei voi olla liian varautunut kuitenkaan. Kyllä. Pitää niinku ihan aika tiukasti ikisolla. Siellä voi nimittäin tulla kaiken näköistä vastaan. Et niinku ihan siis sellaisia, että menet sinne studioon ja toot silleen, että ei saatana, että on ihan surkea. Että tehdään jotain uusiksi. Niille pitää kuitenkin varaa se aika. Et siellä tuli kuitenkin
muutamia twiikkauksia Teemultakin ja erittäin hyvää suuntaan kuitenkin. Niin. Niille pitää varaa aikaa. Kyllä. Se on kuitenkin tuon luokan tuottaja, niin se osaa ja tietää vähän, että mitä niin kuin, mihin päin ehkä pökkäsee pikkasen bändiä, että mites tämmönen. Joo. Eikä niitä loppujen lopuksi ihan hirveästi tullut mitään isompia. Muutamia juttuja, mutta oikeastaan niin kuin yllättävän sille meidän omalla meiningillä päästiin tuossa, että se oikeasti on meidän albumi. Niin, totta kai. Teemukin aluksi tokas, että ei halua, että tästä tulee mikään Teemu Aalto Production. niin. Jep, et oli siellä ainoastaan sellaisia niinku hyviä hienosäätöjä. Rain Foreverissa vaihtui, soolo tulikin aikaisemmin kuin mitä ajattelin, mutta se oli ainoa semmoinen. Biisi pysyi samana, mutta 2 osan järjestys vaihtui. Niin. Ainoa iso juttu siinä. Niin, just. Kyllä. No nyt levy on julkaistu ainakin suoratoistopalveluihin. Onko tulossa ihan fyysistä versiota vai onko jo? Ei ole vielä ja tässä vähän nyt katsellaan, että josko sellainen saataisiin ulos. Just. Jossain kohti tulossa. Joo. Niin. Mitä erikoisin asia, niin me saatiin päivä vai 2 sen levyn julkaisun jälkeen kuitenkin ottaa huomioon, että ei mikään niin kuin ihan hirveän iso bändi olla, niin saatiin ensimmäinen viesti Japanista, että löysin muuten teidät YouTubesta, niin saisiko teitä ostettua levy? Niin. Ja meidän pitää ilmeisesti sitten tehdä, että ainakin yksi levy ja lähettää se Japaniin. Japani edition, Japani versio. Japaninkielisellä lyriikoilla. Joo, totta kai. Mutta toi on niinku tavallaan just se mun mielestä tänä päivänä hieno piirre tavallaan tuossa niinku nettimaailmassa, YouTubet ja kaikki Spotifyt, että ihmiset löytää pieniä bändejä ihan ympäri maailmaa. Että itselläkin just, että löytää jotain bändejä, mistä ei ole ikinä kuullutkaan, eikä missään feedeissä ole tullut vastaan. Se saattaa tulla jostain Spotifyn soittolista suosituksista jostain tai YouTuben syövereistä pöllähtää, niin sitten saattaa tulla semmoinen bändi, että alkaakin tosiaan seuraamaan ja niinku suosikkibändejä. Se on kyllä totta. Ei muuta kuin nyt sitten vähän verkot vesille ja Japanin kiertuetta pukkaa. Kannattaa aloittaa katsoa ulkomailta heti sitten isosti. Että Kyllä. Mutta keikoista puheen ollen, onko nyt mitään albumin julkaisukeikkoja tulossa? Sam's Pubissa soitellaan alusta loppuun uusi levy 7.10. Olikohan kello 22 alkaen soitto. Siinä mielessä hauska paikka, että se on oikeasti tästä meidän reenikseltä niin kiveheiton päässä ihan tuossa vieressä itse asiassa. Niin siellä ajateltiin periaatteessa bändin syntykylillä kuitenkin sitten soittaessa. Ja mietitään sen jälkeen, minkälaista actionia tulee. Keväällä keikkoja todennäköisesti tulee ja lähdetään sillä rakentamaan. Just. Ja mutta kun kaikki sitten vaan Sam's Pubia keikkaa katsomaan. Mun käsityksen mukaan, eikö Sam's Pubissa yleensä keikat on ilmaisiakin? Joo, että ei siitä ole kiinni. Kyllä. Muutenkin hieno paikka, että jo ihan pelkästään sen takia. Joo, siis se on kyllä itse kanssa. Täytyy sanoa, että vaikka melkein näillä kulmilla tuosta Anjalasta kun on, että niin ei kyllä aikaisemmin hirveästi tullut Sam's Pubissa käyty. Nyt muutamia bändijuttuja käynyt katsomassa siellä, tai silloin niin kun se Kasarilapset live-juttuja ja nää, niin se on kyllä hieno paikka. Niin semmoinen oikein. Ja mun käsityksen mukaan sehän on tää Karhula-Kotka-bändien semmoinen syntymäkehtoja tavallaan. Että kyllä siellä on ainakin Goonia esiintynyt paljon ja aika monet bändit. Aika monet bändit. Kyllä. Mutta semmoinen erikoisuus, että ne mun mielestä ottaa vaan paikallisia. Niin. Se on kyllä hieno homma kanssa. Että tavallaan boostataan sitten paikallisia bändejä. Ja hyvä virvokevalikoima. Jos ei mitään muuta syytä tulla keikalle, niin hyvä kaljaa. Niinpä. Sehän on aika monen olutvalikoima. Se on kyllä. Pikku shoutoutti Sam's Pubille. Kyllä. Mutta ei mitään, kiitoksia teille tästä haastattelusta ja ei muuta kuin sitten tsemppiä levyjulkkarin keikalle Sam's Pubiin. Kiitos. Kiitoksia. Keikalla. Keikalla nähdään. Kyllä.